Oulun Energia haluaa olla tulevaisuudessakin energiatoimialan elinkeinoveturi. Ja samalla esitän tähän arvokkaaseen juhlaan valtiovallan kunnioittavan tervehdyksen. Oikein hyvää jatkoa. Meidän aikamme rientää juuri tällä alalla huimaavaa vauhtia eteenpäin ja sukkelasti kaikki muuttuu. Nää jo tätä ilmaa täynnä. Eli voitaisko me ottaa pelkällä radioaalolla maailmankaikkeudesta äärettömästi energiaa koska tahansa, missä tahansa? Musta tuntuisi, että se muuttaa sitä liiketoiminnan aika väkevästi. Sitten tarvitaan voimaa, tarvitaan kovia ammattilaisia ja yhteistä näkemystä. Ja vielä tarvitaan jotain onnea. Mahtavaa, Janne. Me julistetaan nyt cocktailpalojen sota alkavaksi ja toivotetaan teille todella hyvää ruokahalua ja mukavaa iltaa.